Moi vaan ja tervetuloa katsoa uutta videoa. Me lähdettiin Veetikas tänään vähän seikkailemaan retkipakulla ja sitten otettiin lumikengät, liukulumikengät ja pilkkivehkeet messiin. Ja Hiidenvesi on paikka, missä ollaan, ja sitten laitettiin autoparkkiin tuollaiselle uimarannalle. Ja nyt vähän jännittää siinä mielessä, että alkoi tuiskuttaa lunta aika totaalisesti ja ihan tällainen niin kuin whiteout-keli melkein, niin kuin kuvasta näkyy, niin lunta tulee. Toivottavasti päästään aamulla tuosta nitkahtaa liikkeelle, ettei tule sit niin paljon lunta, että ollaan pulassa tuon kiesin kanssa. Mutta nyt meni muutenkin tänään, oli aamulla kaiken näköistä tekemistä, piti viedä tunturisukset niin kuin huoltoon ja ei mennyt millään löytää surviaisen toukkiin. Käytiin 4 eri paikkaa niitäkin hakea ja sitten kello alkoi olemaan jo sen verran, että päätettiin, että sitten seuraavana päivänä eli huomenna sitten myöskin pilkitään, kun alun perin oli ehkä tarkoitus, että pilkitään vaan tänään, mutta ei siinä mitään. Me lähdetään, tässä on pari tuntia vielä peliaikaa jäljellä ennen kuin valot sammuu ja käydään vähän kuitenkin pilkkiin ja sitten meillä on vähän nälkäkin, niin mennään suhteellisen nopeasti tekee sapuskaa ja tälleen. Mutta tervetuloa meidän messiin. Me ollaan aikaisemmalla videolla vähän puhuin siitä, että pidän lomaa ja nyt ne meikäläisen lomat alkaa olla sille lusittu. Eli nyt eletään ensimmäistä viikkoa sitä aikaa, kun meikäläinen tekee tätä tupetusta niin kuin ikään kuin puoliksi vähän ammatiksi, niin rupesin tekemään lyhennettyä työaikaa tän takia. Tää on ensimmäinen video sen mun loman, niin sanotun loman jälkeen. Kyllä me käytiin tossa yhden kerran itse asiassa Peetun kanssakin retkellä ja itse asiassa pilkilläkin ja jotenkin. Ja sit mulla alkoi vaan tuntuu siellä reissulla, että laitetaanpas tämä kamera nyt pois ja ollaan kahdestaan Peetun kanssa vaan ilman sitä tarvetta sitä niin kuin kuvaamiseen. Niin mut nyt ollaan takaisin ruodussa ja tässä ensimmäinen video tälle vuodelle ja katsotaan mitä tää vuosi tuo tullessaan ja retkipaku on toivottu niin monta kertaa, niin päätettiin sitten, että nyt otetaan sekin nyt tälle reissulle majoitteeksi niin sanotusti, vaikka se onkin myöskin sitten kulkuvälinekin, mutta nukutaan ensi yö tuossa retkiautossa ja vanha hyvä meininki tuttu vuoden takaa, niin kokkaillaan ja silleen. Nyt ihan selvästi joku käy koputtelemaan tuolla pilkkiin, saa nähdä. Saanko sen ylös tuolta? Kyllä se tässä kävi nyt sillä tavalla, että me lopetellaan tältä päivältä ja siinä kävi koko ajan kala. En sitten saanut kuitenkaan sitä ylös asti. Niin me laitetaan, kerätään kamat ja vedetään ahkio takaisin autolle ja mennään tekemään sinne ruokaa. Me ei ole tänään syöty itse asiassa mitään kunnon ruokaa ja kello tulee 15:15, niin tehdään semmonen homma. Ja mahdollisesti lämmittelyn jälkeen sitten käydään vähän iltakävelyllä tai tolleen. Mutta kuitenkin niin on vähän suunnitelmia illaksi, että on sit tekemistä tuolla autossakin. Et tässähän on tähän aikaan vuodesta aina tämä ongelma, että pitkät on illat, kun on pimeätä ja tolleen. Mutta ei se mitään, me lähdetään nyt autoa lämmittelemään. Veeti varsinkin valittaa, että on vähän kylmä, niin mennään. Uusimmat katsojat eivät tiedäkään, missä ollaan. Nyt ollaan nimittäin Van Goghin keittiössä. Ja jos ihmettelette kohinaa, niin se on diesel-lämmitin, joka tuolla
kohisee taustalla. Tarkoitus olisi lämmittää tämä mökki. Täällä on tällä hetkellä +6 astetta ja ulkona kuitenkin pakkasta joku 10 astetta, niin ihan ollaan saatu vähän lämpöä tänne, mutta tarkoitus on saada tänne semmoinen +18 ja sitten kenties sit yöksi sammutetaan, kun mennään makuupussiin nukkuun, katsotaan, mutta nyt kokkaillaan vähän ruokaa. Päätettiin Veetin kanssa tehdä tämmönen pikkunen setti tähän niinku myöhäinen lounas ja tehdään sit vielä illalla niinku tavallaan se niin sanottu päivän pääruoka vielä myöhemmin, mutta ihan vaan paistelen tässä makkarapyttipannua, eli pistetään paistinpannulle ja sillä lailla. Mulla tapana aina näyttää kameralle nämä kaikki herkut, mitä meikäläinen valmistaa, niin näytetään ne nytkin, mutta kyseessähän nyt on tämmönen pakaste einesruoka, että tää on ehkä kaikille tuttuja, mutta siinä olisi Veeti sulle ruokaa. Käydään vaikka kattoo vähän tossa järveä. Käydään nyt vähän kävelee täällä. Aika hyvin muuten huomaa, kun mulla on tämmönen suunnon kello, mihin mä oon aina kellottanut kaikki mun liikuntasuoritukset. Ja kesä, kun tossa oli takana, niin kunto on pikkasen laskenut tai laski tossa, kun mä kesällä ihan sikana pyöräilin ja sit myöskin tietenkin meloin aika paljon. Ja kunto on laskenut ja myöskin sit painon pudotus, mistä on jonkun verran tälläkin kanavalla ollut juttuu, niin sekin silleen vähän otti takapakkiin ja tolleen. Mut nyt mä oon taas vähän niinku kunnostautunut ja alkanut treenaamaan. Ja innostunutkin itse asiassa näistä talvilajeista vähän enemmän. Retkiluistelu on tehnyt jonkun verran ja nyt on uudet sukset on pohjustus uusien suksien niin kuin tämmöisessä pohjustusvoitelussa. Ja sitten kun mä ne saan, niin alan sivakoimaan. Ja mä en oikein tiedä mihin mä niin kuin tällä hetkellä treenaan muuta kuin tietenkin yleisen hyvinvoinnin takia. Mutta tarkoitus on kuitenkin tässä niin kuin sekä talvella että kesällä jotkut isommat reissut tehdä. Silleen isommat, että tarkoittaa niin kuin useampaa päivää lähes viikkoa Lapissa. Ja vähän nyt riippuu tässä, että miten tämä meikäläisen niin kuin itseluottamus tuossa niin kuin hiihtovailuksessa niin kuin etenee, että lähdekö mä ihan silleen Lapin tuntureilla vai mihin mä lähden, mutta kuitenkin niin joku tommoinen ns. Isompi vaellus kyllä tähän talveen tulee vielä ja puhumattakaan kesästä sitten. Yksi parhaita vaelluksia, mitä on tänne Kekkospuistoon tehnyt. Pakko vaan myöntää. Äsken Veetikas vähän lepäiltiin tuossa, Veeti katto leffaa ja meikäläinen katto YouTubea yllättäen ja itse asiassa kattelin Mehtämikon UKK hiihtovaellusvideoa ja jos jostain syystä Mehtämikko ei ole sulle tuttu, niin suosittelen ottamaan senkin kanava haltuun niin just Mehtämikko tässä puhui, tai ei puhunut, vaan kirjoitti Instagramiin postaukseen, että hänellä on 61 niin kuin vaelluspäivää ollut viime vuonna. Ja aivan uskomattoman niin kuin kunnioitettava, kun miettii, että käsittääkseni siis suurin osa on vielä niin kuin tuolta niin kuin pohjoisesta, eli niin kuin Lapista ja myöskin Norjan puolelta. Ja 61 päivää, niin sehän on niin kuin 10 kappaletta tuommoisia viikon mittaisia Lapin vaelluksia. Siinä on jätkä, joka ei roiku missään internetissä todennäköisesti ihan hirveästi, vaan tekee enemmän tekoja, vähemmän puhetta. Tuli vaan mieleen, että se on kyllä inspiroiva kaveri ja mä oon nyt kattonut erityisesti viime aikoina sen noita talvivaellusvideoita, koska se aihe tässä niin kuin itseä tosi paljon nyt kiinnostaa tällä hetkellä. Ja meillä on tässä kanapasta tulilla rummouspakettiin ja sit mä ajattelin vaan laittaa sinne vähän kermaa ja sitten vuolukanaa. Tää on ihan hyvä tuote tämmöseen niinku helppoon kokkaamiseen. Tiedä kuinka moni on kiinnittänyt huomioon sellaiseen, että mulla on aika usein siellä, kun mä semmonen ilme, kun mä melon tai ei tarvitse tehdä edes mitään kovin
voimallista, niin mulla tulee semmoinen irvistys, mikä nyt en silleen vähän koisti, että se kitara soolo menossa silleen. Mä en vois sille mitään. Mut ei siitä onneksi se näyttää todella tyhmältä, mut onneksi siitä ei ole tullut itseasiassa koskaan palautetta. Ihmiset ehkä sen tietää, että se on semmoinen asia, mille mä en voi mitään. Ja sitten semmoinen hauska kuriositeetti, jos tiedätte Justin Barbourin YouTubesta, niin mä oon huomannut, että sillä on ihan sama juttu. Sekin irvistää. Ja sit kun se puuttuu vielä se toinen hammas, niin se näyttää silleen niin kuin vielä pahemmalta kuin meikäläisen irvistys. Mutta ihan tiedoksi vaan tommonenkin, että minä en voi sille mitään. Se on semmoinen. Mä joskus kun mä yritän keskittyä, että mulle ei tulisi sitä irvistystä, niin se saattaa hetken aikaa esim. Meloissa onnistuu, ettei tuu sitä, mutta ei siinä kauan mene, kun se sitten tulee kuitenkin. Aika hyvä. Kylläpä väsyttää, kello on 11. Kiva ilta ollut, ollaan katsottu vähän videoita ja juteltu ja tolleen niin perus lauantai-ilta meininkiä. On kyllä ollut ihan kiva tosiaan, tämä retkiautokin ollut pikkasen unholassa nyt tässä viime kuukausina, mutta otetaan tämäkin mukaan näille retkille, koska on tämä nyt ihan kivaa tämäkin. Mutta, me mennään peseen hampaat ja pikkuhiljaa yöpuulle ja aamulla herätään, laitetaan aamupalat ja kahvit ja normaali meiningit. Ja sitten tosiaan lähdetään vielä tuonne järvelle käymään, jos saataisiin vähän kotiin viemisiäkin. Elikkä skalaa, ahvenia mielellään saisi tulla. Mutta sitähän ei koskaan tiedä ja tälleen, mutta ei siinä mitään. Me mennään tästä nukkuun ja mennään aamulla taas. Hyvää yötä. Huomenta tosiaan vaan. Oli hyvä työunet ja herättiin tuossa vasta 9:30 aikaa. Ja tosi lämmin, suorastaan kuuma. Laitoin tuon lämpärinkin jo pois päältä. Ja täällä on tuon mittarin mukaan joku 18 astetta, mutta mä vähän epäilen, että se pitää silleen kunnolla paikkansa, kun se on tässä seinässä kiinni. Ja sit musta tuntuu, että tämä seinä kuitenkin vähän hohkaa kylmää, niin pitäisi olla sellainen ilmalämpömittari tässä sille ihan kunnolla roikkua täällä ilmassa, että sen saisi sen oikean lukemaan. Mä veikkaan, että täällä on aika kuitenkin vähän liian turhankin lämmin. Ja syödään tosta granola, mysli, jogurtti, setit, vedetään huiviin ja sitten lähdetään pikkuhiljaa tonne järvelle päin ja katsotaan, jos kala on, niin potkaisee. Mitä näistä on? Vasitaan. Vanelmaa. Itse poimittuja vai? Juu. Tämä tuo äsken poimittu. Ihan äsken kävelys. Tuo mestossa. Joo. Aika paljon porukkaa veti liikenteessä. Tässä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pilkkiä. No, tässä on. Me mennään tuossa kuuden vasemmalla, niin sieltä ei vaan mahtu me. Niin, mennään semmoiseen paikkaan, missä ei ole ketään muuta. Se voisi olla aika hyvä strategia. En mä tiedä. Aloittelijalle. En mä voi lupaa, jos se nuotio on vetänyt sitä. Sehän voi olla se nuotiolla jo. Tai siellä aamulla. Joo.
kyllähän tässä saattaa olla sellainen pieni mahdollisuus, että me ei saada tota saalista tänään. Eikö saata olla? Tänne hyvin pieni mahis. Yritetään nyt kuitenkin viimeiseen asti. Onneksi meidän elanto ei ole tästä kiinni. Onneksi me saadaan ruokaa muutenkin. Mieti sellaisia entisaikuja ihmisiä, joiden piti tota saada kalaa, että ne sai ruokaa. Me voidaan tästä vaikka hurauttaa mäkkäriin, jos meitä huvittaa, niin kuin teoriassa. Alkaa pikkuhiljaa jo vähän niin kuin makkara. Makkara olemaan tässä mielessä. Ja tota, tuolla on joku tota, tuolla aavulla onneksi tota, vähän tulee tänne savuhajukin tänne tota järvelle, niin ihan selvästi siellä on nuotio pystyssä, eli löytyy polttopuita ja näin poispäin, niin mennään sinne kohta tätä. Tuma. Tuma, mutta hyvä. Oltiin äsken tuossa Puumannin laavulla. Ja tota, tietenkin kun siinä oli porukkaa, niin ei nyt liittynyt ihan hirveästi alkaa siinä lärpättää kameralle. Ja oli aika uuden näköinen laavu ja sitten kiinnitin huomiota siihenkin, että siellä oli vaja oli täynnä koivuhalkoa, eli todella hienosti pidetty. Ja se maasto näytti siltä, että telttapaikkoja pilvin pimeä ja tolleen. Tämä oli itse asiassa tämä alue vähän silleen. Mulla mietinnässä, että tänne voisi tulla melomaankin joskus kesällä tietenkin. Ja vahvistaa tämä reissu kyllä sitä, koska ollaan tässä kallio tuossa mun selän takana. Muistaakseni nimeltään Laukka Kallio. Ja tota, erittäin hienoja maisemia, tota, varsinkin tämä just tämä äsken mainitsemani kallio ja nämä kaikki tässä tota, ympärillä nämä maisemat. Mä oon jotenkin hiidenvettä pitänyt aikaisemmin silleen. Mä tiedän jotenkin, miksei se ole koskaan kiinnostanut mua melomisen kannalta. Tietenkin yksi, että tää on aika silleen iso järvi. Ja täällä sitten tietenkin silloin kun tuulee, niin saattaa tuulla varmaan aika paljon, mutta täytyy vähän kartasta katsoa, miltä tää näyttää silleen niin sanotusti isossa kuvassa, että jos tänne joskus vaikka jonkun tulisi tekemään vähän pidemmän melontaretkenkin kesällä. Sitten aina jännitetään, että lähtee kiesi kääntiin. Webasto pois päältä ja pari kertaa hehkutetaan. Vaihde vapaalle. Sehän lähti kuin palmun alta. Sitten vielä odotetaan, että tuulilasi sulaa ja lähdetään menee täältä. Se olisi sellainen juttu niin kuin aina ennenkin, eli kaikki hyvä loppu aikanaan, niin kuin tämäkin reissu on taputeltu. Veeti oli messissä, meillä oli todella jotenkin kiva retki, hyvä fiilis. Jotenkin tässä mestassa on hyvä fiilis. Muistakaa hiidenvesi, kun mietitte, että minne lähette joskus retkelle, vaikka talvella melomaankin, niin veikkaisin, että on kyllä hieno paikka ja hienot maisemat. Ja tälleen. Mutta ihan tälleen talvellakin, niin vaikka ei tullut kalaa, mutta ei se haitannut, oli tosi kiva. Tota, lepposa retki ennen kaikkea ja ei oikein satanut mitään, tota, pikkasen tota, eilen tuli lunta, mutta ei muuten. Tota, et saatiin olla ihan hyvässä kelissä, joskin pilvisessä, mutta kuitenkin tosi kauniit maisemat täällä ja kaikki niinku sitä myöten tota, niin, kondiksessa. Mutta me lähdetään tästä, kiesi on tuossa lämmennyt jo ja pikkuhiljaa ja lähdetään kotiin kohti ja huomenna itse asiassa meikäläinen menee tota, tuonne tuota, retkiluistelukurssille ja lähdetään merelle polkea luistimella ja
En tiedä, ei vielä ole semmoinen tilanne, että uskaltaisin siitä aiheesta videoita tehdä, koska olen täysin aloittelija, mutta tietenkin ehkä teitä kiinnostaa joitakin semmoinenkin asia, että mitä minä olen siitä niin kuin tavallaan vasta-alkajana mieltä siitä touhusta, mutta katsotaan miten se homma etenee. Tuskin tulee ehkä videoita ihan heti siitä, mutta kenties jonain päivänä vielä, mutta se on semmoinen yksi asia, mistä mä oon tällä hetkellä jotenkin tosi innostunut ja silleen, mutta mistäpä en olisi. Mähän on tuhannen harrastuksen mies, jotenkin tuntuu, että nämä koko ajan vaihtelee nämä harrastukset. Ja nyt on semmoinen kiva repertuaari, että voi niinku kelissä kuin kelissä ja oikeastaan mihin tahansa vuoden aikaa harrastaa jotain. Ja se on tosi siistiä. Siitä mä oon tosi onnellinen. Aikaisemmin oli vähän semmoinen tilanne, että puuttui ne talviharrastukset. Kiitos Veetille reissuseurasta ja me nähdään Veetin kanssa varmaan lähdetään retkelle monta kertaa vielä tänä talvena ja ensi kesänäkin. Nähdään vielä monta kertaa. Ja kiitos sulle katsoja, kun jaksoit katsoa videon tänne loppuun asti. Ja niin kuin aina ennenkin, niin nähdään siellä seuraavalla videolla sitten. Moi moi! Heippa! Heippa!